Seuraava vieraamme herätti tunteja silloin, kun hän oli kansanedustajana, James Hirvisaari. Hän oli aluksi perussuomalainen, mutta sai sitten potkut ryhmästä. Hänellä on takanaan yksi hovioikeuden tuomio kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Ja tällä hetkellä häntä epäillään samasta. Tämä liittyy siis viime lauantaina Asikkalassa tapahtuneeseen turvapaikkakeskuksen, tulevan turvapaikkakeskuksen tuhopolttoyritykseen, josta James Hirvisaari siis kommentoi Facebookissa, että olisi ollut parempi, jos tämä paikka olisi palannut. No, se ei kuitenkaan onneksi palannut. James Hirvisaari on täällä tänään vieraana. Hän on kommentoinut muutakin nyt tämän eduskuntauran jälkeen. Vanhaisia juttuja, jotka ei kaikki ole todellakaan korrekteja. Aionpa nähdä niistä tilille tänään. Lämpimästi tervetuloa, James Hirvisaari. Kiitos, kiitos. Ja nyt mennään tähän siis turvapaikanhakukeskuksen polttoon, niin mua kiinnostaa siis, kun käytit termiä lopullinen ratkaisu. Lopullinen kollektiivinen ratkaisu, mikä me tarvitaan turvapaikanhakijoille. Tämä niin sykähdytti mua erittäin paljon. Mä sain niin kuin siitä todella negatiivisen tunteen, koska siitä tulee siis mieleen, ja se on suora viittaus siis Adolf Eichmannin kommenttiin lopullisesta ratkaisusta juutalaisten tuhoamisesta, joka johti siis 11, jopa 17 miljoonan ihmisen murhaan, 6 miljoonan juutalaisen murhaan. Missä vaiheessa tuli fasisti? Ei mitään fasisti. Se tarkoittaa sitä, että jos on rytöksiin syyllistyneitä ihmisiä, niin sitten loppujen lopuksi tehdään semmoinen kollektiivinen ratkaisu, jos ajatellaan jotain vaikka nyt sitten turvapaikanhakijoita ja vastaanottokeskuksia ja sitten näin, niin se pistetään rankaisu koskemaan koko porukkaa ja ajetaan ne sitten vaikka pois sieltä paikkakunnalta kokonaan. Siis koko porukka? No joo, sitten, mutta se pitäisi lukea kokonaan nyt se teksti, koska siitä ei saa muuten sitä selvyyttä, että jos näihin tyttäriin, Asikkalan tyttäriin kosketaan, niin kyllä silloin pitää tehdä kovat ratkaisut, niin sitten jos tällaiset menee. Sä oot entinen lainsäätäjä, kansanedustaja, ja meillä on länsimaissa erittäin voimakas tämmöinen oikeusvaltioperiaate, että kukaan ihminen ei ole ryhmänsä tekoihin syyllinen. Kyllä, kyllä. Vaan ihmiset tuomitaan niistä rikoksista, mitä ne itse on tehty. Mä harrastan. Niin miten ihmeessä joku porukka voidaan ajaa pois sen takia, että jos joku yksittäinen henkilö on tehnyt jotain väärin. Se on meidän perustuslainen perusperiaatteiden vastaista. Joo, mä provosoin ja harrastan epäkorrektia retoriikkaa kaikilla tavoin, että niin se on mun tyylini ja ollut aina värikäs kirjoittaminen, eli siitä se on se kokonaisuus. Tuokin teksti, mistä nyt on kohu syntynyt, niin se pitää, siinä ei ole mitään muuta kuin mitä siinä on kirjoitettuna. Ja ne ajatukset syntyy sitten lukijan mielen maailmoissa ja sitten niistä sitten helposti syydetään minua. Niistä, jota mä en ole laisinkaan tarkoittanut. Jos puhut lopullisesta ratkaisusta, niin että sen voi sanoa, että jos ihmisellä tulee siitä suoraan mieleyhtymä Adolf Eichmann, niin se on jonkun mieleyhtymä. Mutta se on suora lainaus Matserta. Ja kun on puhuttu paljon siitä, että mäkin olen innostunut sitä, kun ihmisiä leimataan fasistiksi liian helposti. Mun mielestä se on erittäin niin kuin vaarallista, mä olen itse asiassa varovainen siinä. Mutta ensimmäistä kertaa mulle tuli sellainen olo Suomen niin kuin tässä keskustelussa, tämä on niin kuin oikeasti fasistista retoriikkaa. Me ei haluta Asikkalaa pakolaiskeskusta, se on ihan selvä asia, missään tapauksessa. Ja jos kun se aiheuttaa turvattomuutta, ja koko Suomessa sama homma. Hallinto jyrää kansalaiset mielipiteen ihan täysin, ja nyt tämä menee pilalle tämä maa. Ja turvattomuus lisääntyy, kaikki näin. Näihin pitää reagoida vahvasti, myöskin kansalaisten. Sitä varten mä puhun kansalaistottelemattomuudesta myöskin. Mä symppaan. Mä en välttämättä kehota, enkä siinä mielessä hyväksy, mutta ymmärrän ja sympatiseeraan näitä, jotka nyt reagoi, koska ei se sympatiseeraa niitä, jotka on polttamassa vastaanottokeskuksia. Mä sanoisin näin, että en voi ihan suoraan noin sanoa, mutta mitä sä tarkoitat? No, kyllä vai ei? Mä ymmärrän niitä. Ja siinä mielessä niin se on ihan
Mä en voi hyväksyä väkivaltaa. Mä en itse lähde siihen. Mä haluan kirjoittaa. Mutta mä ymmärrän ja hyväksyn sitten tämän symppaan kansalaistottelemattomuutta. Mutta se ajatellaan, jos mä nyt ajattelen, että joku tuhopoltto, niin enhän mä nyt semmoista hyväksy. Mutta sitten siis sä hyväksy tuhopolttoa? En missään tapauksessa. Retoriikka on kuitenkin sitä, että kun kirjoitin, että olisi ollut parempi paikkakunnan kannalta, että se olisi palannut pois, ei olisi tullut pakolaiskeskusta siihen. Tämä on tärkeämpi asia. Mutta silloin se symppaa, nimenomaan väkivaltaa. Joo, vääntää, mutta ei se nyt ihan näin ole, että mä symppaan väkivaltaa. Miten se on niin? No pääasia... Sä on, että olisi hyvä, että se olisi palannut. Ykkösasia on se, ettei tule Asikkalaan pakolaiskeskusta. Se on, kuntalaisia ei kuunnella yhtään. Koko maa on kaaoksessa tämän takia. Tämä on ihan järjetöntä. Valtiojohtokaan ei kykene tekemään juuri mitään. Kun tulee ihmisiä, niin pakolaiset maahanmuuttajat ei ole mikään monoliitti, ne ei ole mikään yksi sakki, joka olisi tietyn tyyppi. Se on ihan samalla tavalla erilaisia kuin sinä ja Lee Anderson. Viimeaikaiset tulijat on ihan jotain muuta kuin oikeasti hädänalaisia. Tämä on käynyt monessa kohtaa ilmi. Miksi se tapahtuu, turvattomuus lisääntyy, ihmiset ei uskalla kävellä yksin tuolla. Mutta tämä on tunne. Suomeen on tullut nyt 30 000 turvapaikanhakijaa tänä vuonna, ennätysmäärä. Ja nyt raportoidaan 10 raiskauksesta. 10-15 raiskauksesta. Paljon on ahdisteluja, satoja. Niin. Satoja ahdistelutapauksia. Se on prosentuaalisesti erittäin. Jos katsotaan niin kuin Helsingin yliopiston tutkimuksia tästä kriminaalipoliittisen instituution tutkimusta, niin ulkomaalainen raiskaa Suomessa 3,5 kertaa todennäköisemmin kuin alkuperäinen suomalainen. Ja luku on tismalleen sama kuin mitä suomalainen raiskaa Ruotsissa. Eli pitäisikö meidän myös kieltää esimerkiksi suomalaisten mennä Ruotsiin? Pohjois-Afrikasta ja Lähi-idästä tulleet 17 kertaa. Se luku on 14,9, jonka jälkeen kun se korjataan sillä tavalla, että ikä otetaan huomioon muu, niin mennään olla jossain 11 hujakoilla. Mutta silti, siis 11 kertaa se luku suurin piirtein, siis ne on Helsingin yliopiston lukuja. Mutta silti ne on erittäin pieniä prosenttia siitä, mitä oikeasti tapahtuu. Jos me otetaan vaikka Suomeen, joka oli siis monokulttuuri 50-luvulla, silloin täällä oli vain yhdenlaisia ihmisiä, niin Suomi oli paljon väkivaltaisempi maa. Miten sä selität sen? Sitten me oltiin oikeasti väkivaltaisempi maa. Täällä tapahtui enemmän väkivaltarikoksia. Mun mielestä toi ei liity yhtään tähän asiaan, mikä nyt on tapahtumassa. Kansalaisten tahdon vastaisesti tapahtuu tämmöinen yhteiskunnan muuttuminen ihan toiseksi. Tulee vieraista kulttuureista hyvin paljon ihmisiä. Demografinen kehitys tekee sen, että kohta ei ole Suomea. Meidän pitää puolustaa suomalaisia. Kantaväestö joutuu vähemmistöön, niin kuin Ruotsissa aivan kohta. Niin meidän pitää puolustaa tätä omaa kansaa. Mä en siitä tingi yhtään. Että ihan loppuun asti puolustaa omaa kansaa ja pidetään Suomi Suomena. Mutta Suomihan ei ole mikään, Suomihan on saanut vaikutteet joka paikasta. Meidän tärkein uskontokin on Lähi-idän uskonto. Sä olet kristitty mies. Kyllä. Ja sä käytät esimerkiksi tämmöistä retoriikkaa, joka tuntuu mun mielestä vastenmielisesti, että sä puhut karvakäsistä. Eiks Jeesus Kristus esimerkiksi ollut nimenomaan tämmöinen karvakäsi? Se oli varmaan melkoinen karvakäsi. Niin, siis nimenomaan. Siis hän oli Lähi-idän mies. Karvakäsi ja vielä niin kuin... Ei tehnyt oikein mitään kunnon duunia. Siis Jeesus on suuri sankari. Jeesus on kyllä suuri sankari. Niin. Joo, kyllä. Mutta ihan samalla tavalla sä et sulla olisi ollut sijaa hänelle majatalossa. Nyt on niin erilainen kulttuuri, ihmisiä erilaisista kulttuurista tulossa, kulttuuriympäristöstä ja uskonnosta tänne, että tämä ei tule sopeutumaan tänne länsimaiseen yhteiskuntaan. Mun mielestä se on nähtävissä koko Euroopassa ja Ruotsissa ja täällä kohta yhä enenevässä määrin. Mietitään ihan kohta. Vihapuhe on siis tämä sana, josta on puhuttu viime aikoina paljon. Marko Fobba Forsson, ensimmäisiä suomalaisia nettipoliiseja, tutkinut erittäin paljon sitä, että minkälaista puhetta netissä on. Hän on puhelimessa kaikkein jälkeen.